Tänään on maanantai, mutta myös eka päivä yli 2 kuukauteen, kun mä pääsen kunnolla pelaa golfia. Joten nyt on lounasaika, vähän lyhyempi työpäivä ja kohti golfkenttää. Muuten hyvä lähtö, mutta mä unohdin kännykän kotiin. Jäi 43 minaa tiukille menee, pitää lounas hakea vielä ja vähän välipalaa. Se oli todellinen 3 minuutin pit stop. Ei ehkä mikään parhaat eväät, mutta eväät kuitenkin. Lämmöt tänään jäi vähän heikoksi, mutta toisaalta on 28 astetta, aurinko porottaa. Onneksi hukki toi sateenvarjon, niin tää suojaa vähän. Tosiaan ekat lyönnit pari kuukauteen, en käynyt tuossa rangeillä, niin ei mitään suurempia odotuksia tälle kierrokselle muuta kuin hyvää yhdessäoloa ja joitain hyviä onnistumisia. Kahdella päällä par vitosella nyt on mahista ja hyvä tulos. Ei tää oo kovin inhimillistä, 35 näytti mittari, lyönnit menee yllättävän hyvin, siis lyönnit menee pitkälle. Mä oon hävittänyt 4 palloa etuysillä ja kaikki oli about 10 metriä liian pitkiä lyöntejä takaveteen tai takametsään. Syy on tää lämmin keli, pallot lentää pidemmälle kuin normaalisti ja mun uudet mailat, niillä vaan osuu tosi hyvin. Ne lentää about 10 metriä pidemmälle kuin vanhat mailat ja mä en vaan ovia oppinut tuntee, että pitäisi aina ottaa 1 tai 2 mailaa lyhyempää. Mut sitä yritetään parantaa nyt takaysille. 95 lyöntiä, siitä on hyvä lähteä parantaa, varsinkin kun virheet oli sellaisia, jotka on aika iisisti korjattavissa valitsemalla oikeen mailan. Mummo ja ukki pelasi molemmat paljon paremmin kuin mä, ainakin 5 lyöntiä paremmin, niin niitten kanssa on kiva pelaa. Ja varsinkin kun mummo tarjoaa pelin jälkeen sitten ruuan. Kävin vielä mummulle ukilla suihkussa vaihtaa vaatteet ja nyt fyssarille selvitetään tämän kyynärpään tuomio. Eli saanko treenata fudista myös täysiä. Nyt on osoitettu, että golfi pystyy pelaamaan täysiä, mutta fudisdyykkaukset on oma juttuunsa. Fyssarilta hyvin uutisia, käsi vaikuttaa hyvältä, sain uusia jumppaohjeita ja huomenna fudistreeneissä testataan, mitä kaikkea se kestää. Pari viikkoa niin pitäisi olla ihan fudis pelikunnos. No ehkä pari viikkoa lisää. 3 viikkoa. Mielettömät golfrajat tullu. T-paitarajat. Tälleen se kesäesailu oikein alkaa. Mä en oo mikään multitaskäyksen puolesta puhuja todellakaan, mutta EM-kisojen aikaan tää on toiminut ihan hyvin. Iltasi fudista, jos on hyvä matsi, tuon taustalle ja sit editointiin. Tänään on myös massiivisen iso peli, Suomi-Belgia. Eka matsin mä pystyin katsoa Tanskaa vastaan ongelmitta, mutta ennen turnausta mä ajattelin, että Suomelle ei ole mitään muuta kuin voitettavaa, mutta sitten ne saikin 3 pistettä. Ja Venäjä-matsissa mä olin aivan niin kuin mulla oli pulssi yli 100. Nyt tänään sama juttu jännittää, sen takia mä oon tehnyt kaikkea muuta. Kello on jo 21.48, 12 minuuttia peliin. Mä vasta safkasin, nyt mä lähden kattoo kisastudioon sitä. Ja jännittää. Pitäis vaan nauttia fudiksesta ja katsoa sitä, mutta katsotaan mitä pulssi sanoo. Moi, tuuks avaa? Vähän myöhästyi jo aloituksesta sattuneesta syystä. Meni tossa matkalla vähän aikaa. Belgia pitää palloa, hyökkäys 3:lla. Ei, tää on pahaa, tää on pahaa. Toi on aina kädet pystyssä! Eka puoli aika 0-0. Ihan hyvin Suomi on pelannut. Jännäks menee. Ei! Jasso! Ei, Jasso! Pakko olla Jasso! Oliko se muka paitsio? Eikö se ole muka paitsio? Ei ollut. Vitsi! 5 vastaan 5. Vastahyökkäys. Sen ties, että tästä tulee maali. Ei oo paitsi. Ei se ei oo paitsi. Näin pienen. Miksei? Se on näin pienestä, kato kun tulee. 12 seconds later. Se on paitsi!
Nyt tapahtuu oikeus siitä, mikä Venäjän yes. pelissä tapahtui. A few moments later. 2-0. Liigahyökkäys. Tänään mun päivä alkaa Kalliosta. Mulla on etätyöpäivä nuoren sarjayrittäjän Ronni Erikssonin kanssa. Duunaillaan vähän bisneksiä. Mennään One Day Coffeeihin, josta saa kuulemma Suomen parasta kahvia, koska siellä on itse mestari vuoden 2020 barista, kahvibarista Kaapo Paavolainen, joka jauhaa meille kahvit. Kerro Kaapo vähän, mitä sä duunaat tällä hetkellä? Mittaan kahvin vahvuutta. Tarkoitus tarkistaa se, kuinka vahvaa tosta kahvista on tullut. Sain maistettua sen vähän aikaa sitten. Se oli mun mielestä pikkasen vahvaa, mutta se pitää tarkistaa, koska kaikki itseään kunnioittavat kahvi-ihmiset haluaa tarkistaa sen, onko se varmasti just se, mitä sä oot maistanut. Sitä nyt pitää vaan kalibroida toi tarkistuslaite. Okei, eli sä laitoit sinne jotain ainetta, jonka sä tiedät, että minkä vahvuutta se on. Kyllä. Mä ensin putsasin sen, ensin aina pitää putsata. Sitten pitää kalibroida nollalla, se tehdään tislatulla vedellä, jonka jälkeen laite kalibroi itsensä tislattuun veteen. Sitten tää putsaa pois. Odotetaan sample. Muutama tippa. Jonka jälkeen suljetaan toi. Annaan se olla siinä hetki, sen pitää antaa vähän tasapainottua sen lämpötilan pitää tasapainottua sen ympäristön kanssa. Jonka jälkeen voidaan tarkistaa sen, onko se olla näissä. Eli ihan stadisti liian vahvaa, ei paljon, mutta heti kun se antaa sen kahden tai pikkasen jäähtyä, se tulee tosi hyvä. Mutta tää on sillä, että olisi voinut pistää pikkasen karkeammaksi. Ja sä ammattilaisena tietenkin maistoit tänne, että se oli vähän liian vahvaa. Jep. Ja sitten niin nyt sä vaan niin tällä laitteella, niin kuin laitteella todistit, että makuhermot on kohdennettu, kalibroitu. Kyllä, just näin. Moni tietää, että mä en oo kova kahvin ystävä, mut tuoksuu kahvilta. Tää on aika voimakasta mun makuun, mut mä diggaan siitä ideasta, että ite paahtaa kahvin tai ite tekee se prosessi, sellainen vähän niin kuin mindfulness-treeni, kun sä valmistat sen juoman. Mut kyllä mulla vielä vähän haasteita tekee. Et kyllä aika paljon duunia pitää tehdä, että mä tykkään kahvista, mut tää on kyllä hyvää. Tää on ainakin parempaa kuin se, mitä mä join viime viikolla Joel Pohjanpallo-videossa. Mut ehkä se on tää kokemus kanssa. Seuraavaksi mun on miitti, niin mä sulkeudun tänne pieneen varastoon, pieneen takahuoneeseen. Mut tää toimii ihan hyvin. Tossa noin. Miitti ohi. Tää toimii oikein hyvin. Pitäis enemmän tehdä tällaisessa seisoma-asennossa duunia. Esimerkiksi miittii ehkä jopa editointia, käsikirjoittamista. Mut siihen pitää vaan saada hyvä työpiste. Nyt maistuis lounas. Ollaan vapaalauke kentällä. Tuntuu vähän kuin olisi Espanjan leiri, sen verran kuuma on, hiki valuu, varsinkin mulla on mustat pitkät housut, ettei polvet menis, niistä voisi jopa antaa sakkoa. Tänään saa ottaa vähän kovempia vetoja, testataan vähän miten käsi toimii, mut varmaan suhtiisi treenit tän lämmön takia. Päin. Aionkaan puoli tuntia veskahommia tehtiin. Ihan hyvä tuntu, pystyy olemaan kaikessa mukana vähän pienemmällä. Se on 85% femmolla. Mieletön hiki. Nyt jatketaan vielä vähän aikaa. Tänään mä kuvaan eilenpäivän kuten Paulus Arajuuri videon. Heräsin 7:00 käsikirjoitin video, eli katsoin videoita, artikkeleita Arajuuresta, valitsin sieltä mielenkiintoisimmat kohdat. Ja nyt on päivän ensimmäinen aktiviteetti, eli kuntosalivuoro. Tälle Paulus Arajuuri videolle mä kuvaan maajoukkueen vatsalihastreenin, mutta sen lisäksi mä teen mun omalle kädelle niin kuntouttavaa treeniä. Sit lounas ja aikataulu syistä käydään hakee S:stä valmista kotiruokaa. Siis lihapullat ja perunamuusi.
Tää on kyllä ihan uskomattoman hyvää. Tulee ihan mieleen kaikki junnu, golfleirit, foodisleirit. Siellä oli aina lihapullaa, pullia, peronmuussia. Varsinkin nämä isot mummun lihapullat ja ruskee kastike. Mm. Next up, tulin hakee Ollin Pasilasta ja seuraavaksi me lähdetään taas maakuntamatkailee. Ajetaan kohti Pornaista, josta Paulu Sarajuuri on kotoisin. Lähdetään etsiä sen ensimmäisiä foodiskenttiä. Ja okei, taas vähän mietityttää se, että onks järkeä nyt ajaa Teemu Pukki-videos Kotkaan, Jolle-videos Ruoholahteen, nyt tonne Pornaisiin. Mut sit mä ajattelin, että se tuo lisäarvoa, kun me mennään oikeesti sinne paikalle, missä ne on pelannut, niin se tuo lisäarvoa näille videoille. Ihan märkänä! Yksi liukkari ja ihan märkä! Kuuletteko te? Vitsi mä pettyin. Paloautoi. Musta tuntuu, että onko joku, että Ukkoselle ei saa pelaa? On Sale, niin. Joo. Me ei saa tulla kakkaan. Selvittiin autoon turvaa. Oli paha mieletön kokemus. Oli paha mieletön juttu. Siis oltiin varmaan myrskyn keskellä. Kyllä. Ja vielä jatkuu. Jep, ja joka puolella salamoi, siis niinku koko aika. En oo ikin nähnyt noin paljon salamoita. Siis tää myrsky ei ollut mikään meidän läppä. Siinä on taas puu kaatunut, varmaan kovan tuulen johdosta. Tuolla on jotain, tiedät sä, paloautoi. Joku ohjaa liikennettä, et koska saa ajaa ja koska ei. Me nähtiin nää itse asiassa koululta. Et ajettu 1100 siitä koulun vierestä tänne. Täällä on varmaan käynyt jotain pahaa. Toivottavasti kaikki ok. Onks tuohon iskenyt? Siihen on varmaan iskenyt salama. Onpa muuten. No, puu kaatuna. Sen päällä. Mä olin vähän Ollilla syömässä sipeä ja dipeä ja katsomassa EM-kisoja. Nyt vähän ramasee. Tänään tuli herättyä siihen 6 jälkeen. Niin mä luulen, että mä menen himaa. Ja pitää vähän pakata juhannukseen viattoon. Ja sit se on hyvää yötä. Hyvää huomenta. Tänään mä teen jotain, mitä mä en oo koskaan aikaisemmin tehnyt. Nimittäin mä menen ottaa koronarokotteen heti aamusta. Onhan mä aikaisemmin rokotteita ottanut, mutta en koronarokotteita. Me otetaan se Jätkäsaaressa. Yllätys, yllätys. Vähän myöhässä. Mä jätän tän kameran nyt pois, kuvaan kännykällä mitä pystyy. Noni, se meni oikein hienosti. Mentiin ineen, otettiin muutama minuutti, nimellä kutsuttiin. Aika nopea rokotus. Vähän pisti. Ja nyt, vähän nyt me odotettiin tossa 15 minuuttia, niin vähän on käsi kyllä kipeä. Mutta niin se varmasti on kai suurimman osalla. Me on tässä nyt puoli tuntia yhteistä aikaa, ajateltiin, että nopeasti mietitään, mitä me halutaan juhannuksena syödä. Päädyttiin hamppareihin, kanasalaattiin ja sitten me on ainakin yksi tai kaksi yhteistä isoa ruokaa, mitä meidän ei tarvitse nyt miettiä. Niin eiköhän me noin pärjätä. Eli nyt nopea kauppa. Onks veikkauksia paljon menee rahaa? No ehkä joku 100, kun sijoittaa juomat ja noin. Mä veikkaan 110 euroa. Paljon maksaa ostokset? 111 euroa. Harmi, eurolla meni vikaan. Tässä on nyt 3,5 tuntia juhannusmökille lähtöön. Ykkösprioriteetti on se, että mä saan videon tubeen ennen lähtöä, koska sit mä voin henkisesti relaa ja vähän niinku aloittaa pienen loman. Joten siihen mä keskityn nyt, sit mä voin alkaa pakkaa. Muutama homma postis pitää käydä. Nyt kuitenkin lounasta. Juonnuksen lähtö on 15 minuuttia. Hirveä härdelli ollut tässä. Ja mä luulen, että se härdelli vaan pahentuu nyt. Ja mä ajattelin, että mä päätän tämän vlogin tähän. Ja mahdollisesti kuvaan juhannuksen sit uuden, täysin uuden setin. Joten kiitos, että katsoit. Muista tilaa kanava, muista tykkää, kommentoi, mitä tykkäsit videosta. Ja me nähdään taas seuraavassa videossa. Moi moi!